Hyvää huomenta kaikille. Mä oon tosiaan Päivi Petrelius ja työskentelen THL:ssä lastensuojelun kehittämispäällikkönä. Ja niin kuin Päivi Malinen tuossa juuri sanoi, niin me ollaan nyt semmoisessa päivässä, jonka suunnittelu ja näiden taustaideoiden miettiminen on alkanut jo aika kauan sitten. Itse asiassa jo 2015 vuoden lopulla, jolloin meillä oli päättymässä semmoinen edellinen, kansallinen, iso lastensuojelun kehittämishanke, Lasketut-hanke. Silloin teemana oli tämmöisten lastensuojelun kansallisten tutkimuskoordinaatiorakenteiden luominen, ja siinä yhteydessä kävi ihan ilmeiseksi, että sen tutkimuksen koordinaatiorakenteen täytyisi olla sellainen, joka tuo sen tutkimustiedon tai yhdistää sen käytäntöihin, ja lähdettiin miettimään sitten, että mitä voisi olla semmoinen tutkimusperustainen, kansallisesti koordinoitu lastensuojelun kehittämisrakenne. Ja nyt me ollaan tavallaan tällaisessa yhteiskehittämispäivässä, joka on sitten nyt tässä LAPE-vaiheessa tämän meidän rakenteen tämmöinen toimintatapa. Ja mä esittelen nyt teille ensiksi pikkusen tätä rakennetta, koska me tosiaan halutaan myös tätä kansallista kehittämisrakennetta ikään kuin viedä tässä LAPEssa, eli miettiä sitä, miten jatkossa lastensuojelua kehitetään. Ja sitten mä kerron tietysti eniten tästä perhetyön mallinnuksesta, eli siitä sisällöstä, mutta sekä miten että miten teemat on tässä mun puheenvuorossa nyt sitten esillä. Ja kuinka moni teistä on ehtinyt katselemaan ihan sitä mallinnusta, sitä raporttia? Kuka on löytänyt sen tuolta julkarista? Aika moni teistä. Tosi kiva nähdä, että olette ihan sen tekstinkin äärelle päässeet. Ja näissä mallinnuksissa niistä tuli aika laajoja. Silloin kun me ryhdyttiin näitä mallinnuksia valmistelemaan, niin meillä oli tavoitteena aika tiivis ilmaisu, mutta lastensuojelussa ilmiöt on monimutkaisia ja kaikki liittyy kaikkeen, ja me ei sitten onnistuttu näistä varsinaisista mallinnusraporteista kovin tiiviitä tekemään, ja vaatii työtä niihin vähän perehtyä, ja nyt näiden yhteiskehittämispäivien tietysti yksi tavoite on se, että tässä ikään kuin sellaiset tahot, jotka on ollut mukana näiden raporttien valmistelussa, niin voisi avata sitä sisältöä ja ikään kuin auttaa nostamaan siitä laajasta sisällöstä sellaisia asioita, jotka on nyt tässä LAPE-alkuvaiheessa niin kuin ihan oleellisia. Eli tavallaan vähän auttaa sit orientoitumaan siihen, että mikä siellä mallinnuksessa on nyt keskeistä just tällä hetkellä. Mutta tosiaan lähden nyt kertomaan teille ensiksi tästä kehittämispäivien rakenteesta. Eli tosiaan sosiaalialan osaamiskeskukset ja THL rakentaa tällaista tutkimusperustaista ja kansallisesti koordinoitua kehittämisen toimintamallia. Ja näitä yhteiskehittämispäiviä järjestetään eri puolilla maata. Kuten Päivi sanoi, tänä syksynä on tulossa kaikkiaan 8 tällaista yhteiskehittämispäivää. Ja järjestäjinä on, kuten Päivi sanoi, niin THL-osaamiskeskukset ja sitten nämä alueelliset toimijat. Ja tavoitteena on, että nämä päivät olisivat moniäänisiä, eli tänne on kutsuttu ja tullaan kutsumaan ammattilaisia ja asiakkaita ja yhteistyökumppaneita ja tutkijoita. Eli halutaan niin kuin moniäänisiä näistä päivistä. Ja myös ei pelkästään kuntatoimijoita tai julkisen puolen toimijoita, vaan ilman muuta myös järjestöjen ja yksityisten palvelutuottajien edustajia. Toimii, mutta mä tarkoitan, että vähän niin kuin tekee työtä nähdä toi teksti tuolta, että tarvii kuitenkin sinne vähän tukeutua, mutta ei se mitään, kyllä mä ehkä pärjään. Okei, okay. Tai sitten voi vaihtaa sen paikan. Joo. No, mä yritän pärjätä tässä, okay. Joo. No näistä yhteiskehittämisen periaatteista. Oma näkemys on se, että meiltä on tästä maasta vähän puuttunut jo pitkään niin kuin semmoiset riittävät lastensuojelu- ja sosiaalihuollon niin kuin ohjauksen keinot. Ja nyt ollaan tietyllä tavalla niin kuin näillä yhteiskehittämis-
päivillä ja tällä rakenteella niin kuin hakemassa myös semmoista uudenlaista tapaa ohjata lastensuojelun käytäntöjä. Ja tavallaan tämä yhteiskehittäminen tuo tähän ohjaukseen tällaisen niin kuin dialogisen ulottuvuuden. Et me ei haluta nyt edelleenkään, vaikka ollaan sitä mieltä, että tämmöistä lastensuojelun käytäntöjen kehittämisen kansallista ohjausta pitää vahvistaa, niin ei olla sitä mieltä, että sitä kannattaa sellaisilla ylhäältä annetuilta opas- ja ohjekirjoilla vahvistaa, vaan sellaisella, että luodaan yhdessä konsensusta moniäänisesti ja sitten tavallaan tullaan sen alustavan konsensuksen äärelle ja kehitellään eteenpäin niitä ideoita, mitä on syntynyt. Ja tässä on tosiaan vähän listattu nyt näitä yhteiskehittämisen periaatteita ja keskeistä on tosiaan se, että kaikki sidosryhmät pyydetään mukaan alusta alkaen. Tosi hienosti tuli näissä LAPE-muutosagenttien ja hanketyöntekijöiden puheenvuorossa esiin se, että perheitä kuullen täytyy näitä perhetyön muotoja kehittää. Ja se on ihan oleellista, että asiakkaiden ja perheiden lasten äänen kuuleminen on mun mielestä semmoinen niin kuin tosi tarpeellinen ikään kuin kehittämisparadigman muutos, mihin tämä LAPE voisi kyllä nyt yrittää ihan tietoisesti pyrkiä. Tässä yhteiskehittämisessä tärkeää on tämmöinen reflektiivinen, eri näkökulmia yhdistävä keskustelu ja sitten tällainen tutkimus- ja kokemustiedon tasapainoinen yhdistäminen. Ja mun mielestä näissä meidän kaikissa mallinnusraporteissa, jotka syntyi viime syksynä lastensuojelun tueksi, niin on kyllä hyödynnetty myös sitä tutkimustietoa. Toki siellä se ammattilaisten ja asiakkaiden yhteistyökumppaneiden tieto on tärkeässä roolissa. Joo, mä menen nyt jo vähän eteenpäin tässä, mutta tosiaan tämmöisellä yhteiskehittämisen idealla ollaan liikkeellä. Tästä taisin kertoakin jo. Eli näiden yhteiskehittämispäivien rakenne on aina samanlainen, mutta teema vaihtelee. Ja nyt vähän muisti pätkii, kun on herännyt niin aikaisin, mutta nyt ensimmäinen päivä syyskuuta pidettiin tuolla Varsinais-Suomessa sen alueen yhteiskehittämispäivä. Ja sieltä on olemassa videotallenne ja esitykset on tuolla THL-nettisivulla. Eli sieltä kannattaa käydä katsomassa se, että mitä siellä päivässä kerrottiin tästä lastensuojelun systeemisestä toimintamallista. Eli ajatuksena on myös se, että nämä päivät muodostaa sellaisen kokonaisuuden, joihin näitä sähköisiä kanavia hyödyntämällä voi sitten eri alueilta ikään kuin toimia tutustua. Et me ei niin kuin kaikkia teemoja pystytä käsittelemään kaikilla alueilla, mutta näistä tulee kuitenkin sellainen kokonaisuus. Ja en tiedä, miten tarkkaan olette seuranneet tätä niin kuin LAPEen liittyvää lastensuojelun kehittämistä, mutta me lähdettiin tosiaan liikkeelle sellaisella niin kuin tällä mallintamistyöllä, mikä viime syksynä oikeastaan työllisti meitä koko syksyn ajan. Kuinka moni teistä on seurannut sitä mallintamisprosessia webkastausten kautta tai muuten? Oletteko olleet siitä? Okei. Okay. No, se ei ole vielä ollut täällä niin paljon tietoisuudessa, mutta tosiaan niin viime syksynä perustettiin 5 tämmöistä moninäkökulmasta työryhmää, joissa sitten tavallaan nämä mallinnukset, joihin Katjakin viittasi, niin syntyivät. Eli tämä perhetyön mallinnuskin syntyi siinä viime syksyn prosessissa ja tämän perhetyön raportin tuottamiseen on osallistunut ammattilaisia sosiaali- ja terveydenhuollosta ja kokemusasiantuntijoita. No, tämä on nyt vielä tätä yhteiskehittämispäivän rakenteen esittelyä. Mä oon tästä nyt jo puhunutkin, mutta että meillä on tietysti niin kuin tuolta THL ja myös ehkä ministeriön suunnalta semmoinen ikään kuin oma lehmäkin ojassa siinä, että me halutaan olla tällaisissa yhteiskehittämispäivissä mukana, koska näiden kautta me sitten tavallaan saadaan tietoa siitä, että mitä täällä maakunnassa tapahtuu näiden mallinnusten pohjalta. Ja nämä on meille myös semmoinen ikään kuin tietokanava, mutta toki näiden merkityksenä on myös se, että tavallaan rakennetaan yhdessä semmoista niin kuin kansallisen käyttöön tulevaa tämmöistä osaamispääomaa. Mutta nyt menen sitten tähän lastensuojelun perhetyön mallinnukseen. Ja tosiaan tässä on olleet ryhmän puheenjohtajina Helsingistä perhekuntoutuksen päällikkö Marjo Alatalo ja sitten HUSin lastenpsykiatrian ylilääkäri Kari Lappi. Ja sitten mä oon ollut tässä
raportin kirjoittamisvaiheessa tämmöisenä toimittajana mukana, ja sitten tietysti tämä sisältö on tuotettu sen työryhmän yhteisenä työnä. Ja otsikoksi muotoutu sitten lopulta tällainen kuin lapsikeskeinen suojelu ja perheen toimijuuden tukeminen lastensuojelun perhetyössä ja perhekuntoutuksessa. Ja otsikko on ihan harkiten muotoiltu tällaiseksi. Eli tavallaan tässä otsikossa on jo haettu sitä, että se kuvaisi sitä, mihin nyt halutaan tätä perhetyötä lastensuojelussa viedä. No nyt kun me ollaan tavallaan tämän perhetyön äärellä, niin ollaan mun mielestä niin kuin näiden sote-integraatiokysymysten ihan keskiössä. Ja tällä perhetyön mallinnuksella niin siinä lähdettiin liikkeelle aika rajoja rikkovasti. Siinä niin kuin haastettiin monia sellaisia perhetyöhön liittyviä vakiintuneita ajattelutapoja. Ensinnäkin sitä ei haluttu tässä perhetyön mallinnuksessa tätä perhetyötä enää ajatella sellaiseksi pääosin tai joskus ainoastaan sosiaalihuollon toimijoiden tekemäksi työksi, jonka keskeinen sisältö on ohjaus, vaan se haluttiin niin kuin määritellä paljon laajemmin. Ja tavallaan tässä mallinnuksessa on niin kuin lähdetty tällä perhetyön jäsentämistavalla ratkomaan näitä integraation ongelmia. Ja täällä on nyt vähän listattu sitä, että mihin tällaisiin asiakastason ongelmiin tällä mallinnuksella on haluttu tuottaa vastauksia. Eli tosiaan tämä kokonaisvaltaisesti perheitä tukevien rakenteiden ja toimintatapojen sattumanvaraisuus ja pisteittäisyys. Sellaisia toimivia, kokonaisvaltaisia, monitoimiaisia tapoja ottaa perheitä kyllä on, mutta ne ei ole vielä mitään valtavirtaa. Sitten tällä haluttiin lähteä miettimään, että miten voisi ratkoa näitä palveluihin pääsyn, palveluiden riittävyyden, oikea-aikaisuuden ja suunnitelmallisuuden ongelmia ja työskentelyn katkoksia asiakkaiden näkökulmasta. Sitten haluttiin miettiä sitä, että miten palveluihin saataisiin jatkumollisuutta myös tällaisen rinnalla kulkevan luottohenkilön tai omatyöntekijän avulla. Ja tosiaan niin kuin haluttiin lähteä näitä koordinaation puutteita ratkomaan. Ja perheiden näkökulmasta haluttiin lähteä miettimään sitä, että miten semmoinen kuormittava samanaikaisasiointi useissa eri palveluissa voitaisiin purkaa ja luoda sellainen toimintatapa, joka näyttäytyy lapselle ja perheelle sellaisena yhtenäisenä interventiona sen sijaan, että nyt ollaan kauhean monien samanaikaisten palvelujen parissa. No lisäksi sitten tunnistettiin siinä työskentelyssä se ongelma, että perhetyöstä puhutaan hirveän kirjavin käsittein. Sille on kauhean monenlaisia nimiä, myös palvelumuodot on tosi monenlaisia. Ja sitten kun joku sanoo, että kehitetään perhetyötä, niin jokaisella on sille sanalle ihan oma sisältö. Ja tavallaan tätä sisällön kuvaamisen niin kuin epäselvyyttä on myös haluttu ottaa haltuun. Tietysti joo, se on ollut ihan keskeinen asia tässä työskentelyssä. Mutta lastensuojelun näkökulmasta lisäksi on haluttu ratkoa sitä, että lastensuojelun koordinoiva rooli on aika haasteellinen. Juuri lastensuojelulta odotetaan palveluissa sitä, että sosiaalityöntekijä pitää hanskassa sitä lapsen ja perheen palvelujen kokonaisuutta, mutta tälle ikään kuin kokonaisuuden hallinnalle ei ole tällä hetkellä palveluissa kovin selkeitä pelisääntöjä. Ja kun sosiaalityöntekijä tulee sitten siitä vastuutyöntekijän roolista tämmöiseen tilanteeseen, jossa sitä koordinointia tarvitaan, niin voi joskus tulla vaikeitakin tilanteita. Ei oikein tiedetä, että mitä tässä tapaamisessa pitäisi tapahtua, kuka tätä johtaa, kuka tälle asettaa tavoitteet ja miksi kaikki ihmiset on täällä. Ja on monenlaisia tällaisia ikään kuin tähän yhteistyöhön liittyviä epäselvyyksiä. No sitten täällä työryhmässä kyllä tunnistettiin se, että kun ollaan toimittu pitkään erillään, niin toki on sitten asenteita myös niin kuin näiden toimialojen yli toinen toisistaan ja toimintakulttuurit ja kieli, jolla puhutaan asioista, on
erilaisia, että sekin voi vaikeuttaa sitä yhteistyön toimivuutta. Sitten tunnistettiin ongelmana myös tämmöinen palvelusisältöjen kehittäminen päällekkäin eri toimialoille. Ja tällä viitataan siihen, että nyt esimerkiksi yksityiset palveluntuottajat on lähteneet sellaiseen, että ikään kuin tuodaan vaikkapa perhekuntoutusyksikköön aika vahvasti myös sellaisia terveydenhuollollisia, hoidollisia palveluita, vaikka on kysymys ikään kuin sosiaalihuollollisesta palvelusta. Ja sitten meillä on kuitenkin julkiset palvelut, erikoissairaanhoito ja terveydenhuollon tuottamat mielenterveyspalvelut. Ja sitten voi olla, että ikään kuin saman sisältöisiä palveluita rakentuu sekä sinne sosiaalihuollon puolelle että sitten sinne terveydenhuollon puolelle alueellisesti samaan aikaan. Ja tavallaan tähän pitäisi varmaan saada selkiytystä. Monesti on kätevää, että samassa yksikössä on kaikki eri toimijat mukana, mutta toisaalta se sitten tuottaa niin kuin tämmöisellä järjestelmätasolla semmoista päällekkäisyyttä sinne ikään kuin voimavarojen käyttöön ja tällaiseen. Mä en nyt mene tähän palveluiden kilpailutukseen, hankinta ja käyttöön sen pitemmälle, mutta koska meillä ei ole semmoista yhtenäistä tapaa puhua perhetyöstä ja perhekuntoutuksesta ja sen sisällöistä, niin totta kai se niin kuin vaikeuttaa myös sitä palveluiden hankintaa ja käyttöä. No mitä uutta sitten tällä perhetyön mallinnuksella on haluttu tuoda? Ja tosiaan tätä perhetyön sisältöä on haluttu selkeyttää. Ja tämä työryhmä päätyi ehdottamaan sellaista, että luotaisiin tällaiset niin kuin kansallisesti ohjaavat monitoimijaisen perhetyön sisältöelementit. Niin kuin perhetyön jäsentämisen ja kuvaamisen välineiksi. Pitäisiköhän minun siirtyä tänne? Tämä on oikeasti vähän hankalaa, kun mä en tahdo nähdä. Mä menen tänne vähän lähemmäs. Joo. Ja mä voin olla tässä. Joo. Tämä on ihan, kun mä näen tästä vähän paremmin. Joo. Joo. Katsotaan, yltääkö tämä mikki tähän. Jaksan hyvinkin. Joo, hyvä. Kiitos. Joo. Onko tämä päällä? No niin. Ja nämä sisältöelementit, niin näitä tämä ryhmä jäsenteli sillä tavalla, että nähtiin, että siellä lastensuojelun perhetyössä on sellaisia läpileikkaavia, ihan perustavia sisältöelementtejä, jotka aina kuuluu sinne perhetyöhön. Ja sitten siellä on lisäksi joitakin muita keskeisiä, jotka olisi myös hyvä pitää siellä paketissa mukana. Ja tällaisiksi lastensuojelun perhetyöhön kuuluviksi sisältöelementeiksi määriteltiin lapsikeskeinen suojelu, ja tämän käsitteen sisältöä avataan jonkun verran siellä mallinnusraportissa. Ja sitten tällainen koko perheen kuntoutus, eli nämä kaksi asiaa on siellä keskiössä. Ja siellä mallinnusraportin otsikossa puhutaan perheen toimijuuden tukemisesta, ja se kuntoutus linkittyy hyvin paljon tähän ajatukseen, että sitä perheen omaa toimijuutta sillä kuntouttavalla työotteella monipuolisesti vahvistetaan. Ja näitä muita tärkeitä sisältöelementtejä on sitten arviointi ja ihan konkreettinen apu erilaisissa arjen asioissa ja asioinneissa, hoito eli ne terveydenhuollon puolen asiat siinä perhetyön osana, ja sitten kokemusasiantuntijat, jotka oli tässä ryhmässä mukana, niin korosti sitä, että tämmöinen vertaisten tuki on myös hyvin tärkeää. Semmoista niin kuin perhettä kuntouttavaa toimintaa. Tässä on nyt vielä kuvana nämä sisältöelementit. Tämä kuva itse asiassa on nyt sen perhetyön mallinnuksen sellaista niin kuin ideologista ydintä. Ja siinä on jotenkin niin kuin nyt yritetty kuvata sitä tosiaan, että tämä kuntoutus ja suojelu on ne kivijalat, ja sitten tätä muutakin tarvitaan. Ja mä voisin tuosta arvioinnista lyhyesti sanoa, että tämä mallinnusryhmä piti tätä yhdessä tehtyä lapsen ja perheen elämäntilanteen ja tuen tarpeiden arviointia ihan tosi tärkeänä
osana onnistunutta perhetyötä. Ja siinä arvioinnin rakentamisessa on paljon haasteita, ja nyt täällä puhuttiin tästä perhekeskuskehittämisestä. Nyt meillä on ongelmana vähän tämä, että kun nämä jotenkin palvelurakenteet on soten myötä vielä liikkeessä, mutta kyllä kai semmoinen aika laajasti jaettu yhteinen näkemys on se, että tällaisen niin kuin lapsiperheiden palvelutarpeiden arvioinnin semmoinen kotipesä olisi jatkossa perhekeskus. Ja tavallaan sen monialaisen yhteisen arvioinnin kautta sitten perhekeskus kytkeytyy ihan tiiviisti tähän monitoimijaiseen perhetyöhön. En ihan tarkkaan vielä osaa sanoa, että millä tavalla, mutta sieltä yhteisestä arvioinnista se ikään kuin se perhetyön sisältöjen ja kokonaisuuden määrittely sitten aina lapsi- ja perhekohtaisesti lähtee liikkeelle. Tuosta lapsikeskeisestä suojelusta niin voisin avata sitä vähän tämän kuvan kautta. Eli tässä mallinnuksessa jotenkin tämä työryhmä piti hyvänä sellaista lähtökohtaa, joka otettiin myös sen monitoimijaisen arvioinnin mallinnuksen niin kuin yhdeksi ydinelementiksi. Ja se on sellainen niin kuin fokusoiminen siihen lapsen hyvinvointiin. Siellä monitoimijaisen arvioinnin raportissa on lähdetty liikkeelle tällaisesta hyvinvointimallista, jonka on tuottaneet tällaiset tutkijat, jotka on siis haastatelleet lapsia ja kysyneet heiltä, että mikä lapsille on hyvinvoinnissa tärkeää ihan subjektiivisesti. Ja lapsia haastattelemalla on päädytty tällaiseen hyvinvointimalliin. Eli lapsille kaikkein tärkeintä siinä koetussa hyvinvoinnissa on emotionaalinen hyvinvointi ja toimiviksi koetut ihmissuhteet. Ja tavallaan sieltä lasten haastatteluista pystyttiin siivilöimään esiin tällaisia näiden ikään kuin ulottuvuuksia. Ja siellä on tällainen turvallisuuden kokeminen, sitten lapsen kokemus siitä, että hän on toimija omassa elämässä, että hän pystyy vaikuttamaan asioihin. Ja sitten se, että lapsi voi kokea itsensä hyväksi tyypiksi. Että hän kokee, että hän on ihan hyvä ja arvokas ja sellaisenaan ihan ok. Ja tässä perhetyön mallinnuksessa ikään kuin lähdettiin sellaisesta ajatuksesta, että perhetyöllä pitäisi kyetä vahvistamaan ihan suoraan lapsen kanssa työskennellenkin näitä lapsen subjektiivisen koetun hyvinvoinnin kannalta tärkeitä asioita. Ja siinä perhetyön mallinnuksessa tunnistettiin sellainen ikään kuin nykytila, että vaikka puhutaan koko perheestä ja lapsikeskeisyydestä, niin kuitenkin aika usein se perhetyön konkreettinen sisältö on sitä vanhemmuuden tukemista. Ja tavallaan tässä lähdettiin niin kuin tässä mallinnuksessa siitä, että se perhetyön konkreettisen sisällön pitäisi olla myös sen lapsen kanssa työskentelyä näiden asioiden vahvistamiseksi suoraan hänen kanssaan, toki myös siten, että näitä asioita pidetään vanhempien kanssa esillä, mutta myös suorassa työskentelyssä lapsen kanssa. Ja jatkokehittämisen haasteeksi tässä mallinnuksessa nousi se, että miten esimerkiksi tällaiseen niin kuin perhetyön kokonaisuudessa tehtävään ohjaukselliseen työhön saataisiin sellaisia menetelmiä ja elementtejä, joiden kautta voidaan työskennellä suoraan lapsen kanssa näiden asioiden vahvistamiseksi. Ja sitten siellä raportissa otetaan kantaa myös siihen, että vaikka perheen kuntouttaminen ja kuntoutuminen on joskus hyvinkin pitkä prosessi, niin lasta pitää auttaa nopeasti ja konkreettisesti välittömästi kaikissa lapsille tärkeissä arkiympäristöissä. Eli tavallaan se perheen kuntouttaminen voi olla pitkäjänteistä ja tuloksia tulee myöhemmin, mutta lapsen nopean ja välittömän konkreettisen auttamisen keinoja pitää miettiä heti. Ja ne voi olla tietysti aika pieniäkin keinoja koulussa tai päiväkodissa tai missä vaan ympäristössä, mutta että tavallaan, että se perhetyön fokus pysyisi tässä lapsen hyvinvoinnissa. No vielä tästä, että mikä on uutta. Tämä on nyt aika erilainen tapa jäsentää perhetyön sisältöä. Et jos aikaisemmin on ajateltu näin, että meillä on lastensuojelun sosiaalityötä, ja sitten ikään kuin siihen kytkeytyvää
sosiaaliohjauksen keinoin tehtävää tai perhetyön keinoin tehtävää, niin kuin tämmöistä ohjauksellista perhetyötä sosiaalihuollon sisäisinä toimintatapoina, niin nyt tässä niin kuin ikään kuin avataan paketti ja ehdotetaan, että me puhuttaisiin niin kuin eri ammattilaisten yhteisestä lapsi ja perhe, lasten ja perhettä tukevasta työstä monitoimijaisena perhetyönä. Ja tämä voi olla vähän nyt semmoinen käsitteellinen avaus, joka vaatii vähän sulattelua, mutta ja tavallaan sen miettiminen esimerkiksi, että voiko vaikkapa lasten psykiatria kokea tekevänsä monitoimijaista perhetyötä tullessaan siihen yhteisen auttamisen kentälle niitä hoidollisin toimenpitein. Voiko ajatella, että lasten psykiatria olisi osa tämmöistä monitoimijaista perhetyötä? Et tässä riittää varmasti sulateltavaa, mutta näin joka tapauksessa on nyt lähdetty. No sitten hirveän ratkaisevaa tässä tällaisen perhetyön ja tällaisten niin kuin ikään kuin integratiivisten rakenteiden luomisessa on se, miten tämmöiselle työlle ja tämmöisen viitekehyksen yhteiselle soveltamiselle saadaan luotua toimintarakenteita. Tätä ei voi jättää mun mielestä semmoiseksi niin kuin lapsi- ja perhekohtaiseksi verkostotyöksi, silloin se tilanne ei juurikaan tästä nykyisestä muutu, vaan tavallaan tämän tyyppiselle yhteiselle työskentelyotteelle pitää luoda tiloja ja paikkoja ja ikään kuin toimintaedellytyksiä ja sopia niistä rakenteista ja ikään kuin käydä neuvotteluja siitä, että onko tämmöinen sisältöelementtien jäsennys, se meidän yhteinen kartta, johon me voitaisiin kaikki liittyä ja tulla omalla osaamisella mukaan, ja se edellyttää niin kuin johdolta hyvin paljon. Maakunnalliselta johdolta jatkossa ja sitten alueelliselta johdolta, ja miten nämä sote-rakenteet ja palveluverkko tässä alkaa muotoutumaankaan, mutta että johdon tehtävänä mun mielestä olisi tunnistaa se, että keiden asiakasryhmien tarpeisiin tällä alueella tarvitaan tällaisia niin kuin sopimuksia pelisääntöihin perustuvia yhteisen perhetyön toimintarakenteita. Ja tällaisia on tietenkin olemassakin jo, ja tuossa mallinnusraportin lopussa on esimerkkinä HUSin ja Helsingin kaupungin yhteinen tämmöinen lastensuojelun asiakkaille, joilla on myös neuropsykiatrisia ongelmia, niin heille suunniteltu tämmöinen perhekuntoutus, päiväkuntoutusmalli. Ja tavallaan tähän ikään kuin sisältöelementtien ohjaamaan jäsennykseen perustuvat perhetyön ja perhetyön muodot voi olla monenlaisia. Ja ne voi tavallaan, niitä voidaan räätälöidä erilaisille ryhmillekin, mutta että tässä ei niin kuin haeta sellaista, että näin tämän, jotenkin tämän mallin mukaan pitäisi toimia aina ja kaikkialla, vaan tämä on tällainen ikään kuin ohjaava viitekehys, jota voi sitten niin kuin soveltaa ja jota vasten voi niitä omia perhetyön kehittelyjä ikään kuin peilata, että no miten tämä meidän niin kuin ajatus täällä sopii yhteen sen kanssa, mitä tässä niin kuin yhteisessä konsensuksessa, miten sitä on sanotettu. Eli tämä on sellainen tavallaan niin kuin yleinen tiekartta, jonka ikään kuin avulla voi sitten kehittää asioita eteenpäin. Ja paljonhan tässä perhetyön mallinnuksessa jäi asioita jatkokehittämisen varaan. Eli juuri nämä lapsikeskeiset toimintatavat perhetyössä ja tämä monitoimijainen arviointi ja perhekeskusten kytkeytyminen erityispalveluihin. Monia asioita on vielä ratkomatta, mutta että näin ollaan nyt sitten liikkeellä. No tänne on vielä listattu näitä onnistuneen monitoimijaisen perhetyön, eli tämmöisen integratiivisen yhteisen perhetyön edellytyksiä. Eli tosiaan tämä arviointi on yksi. Ne arvioinnin rakenteet täytyy myös saada toimimaan integratiivisesti, ja siitä arvioinnista pitää tehdä yhteistä. En tiedä tällä hetkellä, miten sosiaalihuoltolain mukainen palvelutarpeen arviointi toteutuu nyt eri kunnissa, mutta vielä monissa kunnissa varmaan valtavirtaa on se, että lähinnä sosiaalityöntekijät ja sosiaaliohjaajat siellä perhesosiaalityön tiimeissä ottaa vastaan niitä lastensuojeluilmoituksia ja näitä sosiaalihuoltolain mukaisia pyyntöjä ja tekee sitä sillä perinteisellä tavalla sitä arviointia. Toki siinä varmasti on kehitetty paikallisesti niin kuin uudenlaisiakin tapoja, mutta tässä ajattelussa niin kuin ajatus on, että se arviointi pitäisi olla varhaisempaa ja yhteisempää, ja se luo perustaa sit myös tälle yhteiselle perhetyölle. Asiakkaiden mukaanottaminen nyt sitten näiden perhetyön mallien kehittämiseen on ihan ratkaisevan tärkeää.
Sitten kun lähdetään paikallisesti miettimään eri asiakasryhmille näitä ratkaisuja, niin ilman muuta siellä kokemusasiantuntijat ja asiakkaat mukana. No, perustason ja erityistason roolien selkiyttäminen ja yhdistäminen perhetyössä on myös ihan oleellista. Et mun mielestä ratkaisevaa ei ole se, tehdäänkö neuvolan perhetyötä vai tehdäänkö lastensuojelun perhetyötä, vaan että kaikki ne oleelliset toimijat sieltä lapsen ja perheen lähiyhteisöistä ja arkiympäristöistä löytää paikkansa siinä yhteisessä tekemisessä. Ja kyllä ainakin omat kokemukset on sellaisia, että ei koulua esimerkiksi voi millään jättää pois kouluikäisen lapsen ja perheen kanssa tehtävästä työstä. Että onhan se koulu ja opettajat ja ihan se perustaso ilman muuta tosi tärkeitä toimijoita siinä. Ja tosiaan täällä lukee, että yhdessä sovituilla tavoilla, niin kyllä tämmöinen sopimuksellisuus on varmaan näiden uusien integratiivisten rakenteiden niin kuin osalta ihan tosi keskeinen juttu. Ja tämä yhteensovittava toimijoita yhteiseen työhön sitouttava johtaminen. Eli kyllähän siellä tarvitaan ne erikoissairaanhoidon ja sosiaalipalvelujen ihan strategisen tasonkin johtajat ja päälliköt ja johtavat sosiaalityöntekijät mukaan sitten näiden rakenteiden luomiseen. Ja sitten mä oon laittanut tänne viimeiseksi, että kyllä sitten jos tavallaan esimerkiksi maakunnassa lähettäisiin tällaisten monitoimijaisten perhetyön työskentelymallien luomiseen, niin kyllä se varmasti vaatii sitä, että eri ammattiryhmät voi myös ikään kuin yhteisissä koulutuksissa hakea sitä yhteistä työorientaatiota. No, tässä on vielä yritetty jäsentää kuvana vähän tätä, että minkälaisesta ajattelusta tässä on kysymys, eli jotenkin sitä, että yhteinen arviointi ja suunnitelma on jo se, josta se kaikki lähtee, ja että lapsi- ja perhekohtainen ikään kuin tämmöinen tiimi rakentuu aina kunkin perheen ympärille, ja perhe siellä yhtenä ikään kuin tiimin osana. Ja mitäs tänne on kirjoitettu kun niin pienellä? Joo, että vastuutiimin toimijoina perhe, ammattilaiset, muut mahdolliset toimijat. Ja sitten tietysti ihanteellista olisi se, mä en tiedä miten se onnistuu näissä toimintarakenteissa, että sitten ikään kuin ne, jotka jo varhain arvioi sitä perheen tilannetta, niin pysyy jotenkin mukana siinä perheen prosessissa, mutta se jää sitten ratkottavaksi, että miten tällainen niin kuin jatkumollisuus on mahdollista. Joka tapauksessa sitä jatkumollisuutta on tässä mallissa haettu sillä, että sieltä perustasolta niistä ympäristöistä, joissa se lapsi elää, niin olisi toimijoita myös mukana tässä perhetyön ikään kuin lapsi- ja perhekohtaisessa tiimissä, niin että siellä on joku tuttu neuvolatyöntekijä jo takavuosilta ikään kuin mukana siinä prosessissa, joka sitten käynnistyy monitoimijaisena. Ja sitten kun se tämmöisen laajan työskentelyn tarve sieltä ikään kuin poistuu, niin sittenkin sinne jää se toimija, se tuttu työntekijä neuvolasta tai varhaiskasvatuksesta, joka sitten on edelleen siellä perheen elämässä mukana. No, tässä on vielä sitten semmoista alustavaa yritystä jäsentää sitä, että miten nämä lastensuojelun uudet mallinnukset voisi sitten ikään kuin sopia yhteen tai miten ne niin kuin kytkeytyy toisiinsa. Ja en tiedä, kuinka moni teistä on perehtynyt tähän lastensuojelun systeemiseen toimintamalliin. Oletteko ehtineet sitä käydä katselemassa sieltä jostain julkarista, joitakuita on? Ja tämä lastensuojelun systeeminen toimintamalli, niin mä itse jäsennän jotenkin näiden keskinäistä suhdetta niin, että sillä systeemisellä mallilla vahvistetaan lastensuojelun sosiaalityötä niin kuin sisäisesti. Eli tavallaan sillä tuodaan eväitä sinne niin kuin lastensuojelun ammatillisiin tiimeihin ja vahvistetaan sellaista niin kuin lastensuojelun työyhteisöjen kollektiivista työorientaatiota ja sinne tuodaan sitä systeemistä ajattelua ja sellaisia rakenteita, jotka auttaa ihan sen suojelutehtävän hyvässä hoitamisessa. Ja sitten taas tämä monitoimijainen perhetyö niin jäsentyy tällaisena integratiivisena rakenteena, jota myös se systeeminen toimintamalli ikään kuin tarvitsee tuekseen lisäksi. Et ei se lastensuojelu muutu monitoimijaiseksi vielä sillä, että siellä systeemisessä tiimissä on sen perheterapeutin tuki, vaan tämä tiimi tarvitsee lisäksi toimivat semmoiset integratiiviset rakenteet. Ja tavallaan voisi ajatella, että nämä on niin kuin näitä voisi ajatella myös tällaisina, että monitoimijainen perhetyö on myös sille lastensuojelulle tämmöinen yhteinen rakenne. Eli sieltä lastensuojelun systeemisestä tiimistä, siellä tehdään lasten ja perhettä koskevaa pohdintaa
Ja sen tiedon kanssa sitten joku sieltä lastensuojelutyön tiimistä tulee tähän ikään kuin lapsi- ja perhekohtaiseen työskentelyyn niin kuin yhden lapsen ja perheen ympärillä. Niillä ajatuksilla, mitä siellä tiimissä on syntynyt, ja sitten se jotenkin kontribuutio tulee sieltä tähän. Mutta että tämä on vielä sellaista niin kuin hahmottumassa olevaa, ja tota, niin tämä on nyt, että jotenkin tässä LAPessa nämä integratiiviset rakenteet, niin on ehkä sitä vaikeinta aluetta, että miten nämä alkaa tästä ratkeamaan. Ne liittyy, tai siis, että on sidoksissa hyvin paljon myös tähän palveluverkkoon, että minkälaiseksi se muotoutuu, ja totta kai sitten alueellisiin ja paikallisiin tarpeisiin. Että voi olla, että ne ratkaisut on monenkinlaisia, mutta että jos miettii nyt näiden mallinnusten suhdetta toisiinsa ja vaikka näiden suhdetta siihen monitoimijaiseen arviointiin, niin tässä on haettu sellaisia ikään kuin, niin kuin sellaisia sovellettavissa olevia yleisiä periaatteita tai sellaisia yleisiä palikoita siihen, että miten tämä palvelujärjestelmä voisi jatkossa ikään kuin alkaa toimimaan, kun se toimii monitoimijaisemmin ja jotenkin integratiivisemmin. Tätä ei kannata tätä jäsennystä nyt ottaa sellaisena lopullisena vastauksena mihinkään, mutta että on kuitenkin yritetty nyt tässä niin kuin vähän jäsentää sitä eteenpäin. Ja tämä on nyt sitä LAPE-työtä, mitä jatkossa sitten varmasti tullaan tekemään sekä tuolla kansallisella tasolla, että sitten tavallaan yhteistyössä teidän kanssa. Tietenkin maakunnissa varmaan näitä kysymyksiä ratkotaan niin kuin kuumeisesti tälläkin hetkellä. Tässä oli nyt suurin piirtein tämä, mitä mä tästä nyt osasin kertoa, ja huomasin sen, että kun viime kevät kului tämän raportin kirjoittamisessa, niin on kyllä ihan rivi riviltä tähän itsekin tutustunut. Tämä on niin laaja, että tästä on niin kuin vaikea kertoa silleen jotenkin hyvin selkeästi ja yksiselitteisesti. Mä toivon, että tämä nyt vähän avasi tämän raportin sisältöä, tämä esittely kuitenkin teille, ja toivon tietysti, että luette sitä ja lähdette miettimään, että mitä se voisi tarkoittaa teidän omassa perhetyön kehittämistyössä. Kiitos, Päivi. Tulisiko tässä vaiheessa teille nyt jotakin kysymyksiä ja ajatuksia? Siellä nousee jo käsiä pystyyn. Kiitos erittäin mielenkiintoista puheenvuorosta, ja siihen liittyen tuossa itsekin totesit, että nämä rakenteet ei ole vielä niin kuin vakiintunut, ja esimerkiksi tämä perhekeskusmallin kehittäminen on nyt sitten keskeisessä roolissa. Niin olisitko voinut vielä avata sitä, kun tämä sun näkökulma keskittyy aika paljon siihen lastensuojelun perhetyön sisältöjen kehittämiseen ja kuvaamiseen, niin mikä sillä on nyt sitten suhde siihen sosiaalihuoltolain mukaiseen asiakkuusprosessiin, kun nyt esimerkiksi Pohjois-Savossa maakuntamallissa niin painopistettä viedään entistä enemmän sinne peruspalveluihin ja perhekeskusresursseihin, niin tästä kuulisin mielellään. Ja sitten, että onko tässä kehittämistyössä nyt tämä nuoret kohderyhmänä sitten jollain tavalla huomioitu erillisenä niin kuin perhetyön kohteena? Joo. Ensinnäkin tuosta tämän jäsennyksen suhteesta siihen sosiaalihuoltolain mukaiseen perhetyöhön, niin kyllä siellä mallinnustyöryhmässä ja jotenkin on sellaista, ja Marjo Alatalo, joka on tässä nyt ollut yhtenä puheenjohtajana ja on hyvin kiinnostunut myös tästä sosiaalihuoltolain mukaisesta perhetyöstä, niin sellainen ymmärrys rakentui, että kyllä tämä malli itse asiassa olisi tosi hyödyllinen jo siellä sosiaalihuoltolain mukaisessa perhetyössä. Että ei mun mielestä mikään estä jäsentämästä niin kuin sitä yhteistä perhetyötä jo siellä sosiaalihuoltolain mukaisissa palveluissa tähän tapaan. Mutta tietysti sen niin kuin lapsikeskeisen suojelun paikka on silloin ehkä vähän kevyempi. Mutta siinä mielessä tämä malli sopii sinne, että kyllä sen sosiaalihuoltolain mukaisenkin perhetyön pitäisi olla lapsikeskeistä, lapsen toiveet ja tunteet ja tarpeet, ja niin kuin se lapsen kokemukset tunnistavaa. Et siinä mielessä tavallaan, ja voihan tietysti ajatella, että suojelluksi tulemisen tarve on jokaisen lapsen universaali tarve. Et sitten se vaan se ikään kuin suojelun intensiteetti tiivistyy, kun ollaan lastensuojelun perhetyössä. Mutta että kyllä siellä ryhmässä oli sellainen ajatus, että tätä itse asiassa tarvittaisiin niin kuin jo paljon varhemmin kuin vasta sitten lastensuojeluasiakkuudessa, mutta koska meidän mandaatti tässä LAPessa on ollut miettiä asioita lastensuojelun näkökulmasta, niin me ollaan niin kuin kirjoitettu tätä sitten sieltä lastensuojeluasiakkaiden näkökulmasta. Mutta mun mielestä tämä olisi ihan sovellettavissa, ja tietenkin se vaatii niin kuin
keskusteluja ja neuvotteluja sit niiden perustason toimijoiden ja muiden perhetyön toimijoiden kanssa, että voisiko tämä olla sellainen kehys, joka jotenkin voisi tulla yhteiseksi. Oliko joku toinen kysymys, mihin piti vastata? Nuoret. No joo, tässä mallinnuksessa ei ole sinällään otettu tarkasteltavaksi eri ikäisiä lapsia erikseen. Tämä on sillain niin kuin ehkä koko sitä 0-17-vuotiaita koskevaa pohdintaa. Ja tietysti sitten, kun ne, jotka tavallaan miettii perhetyötä nuorten kanssa, niin tavallaan täytyy varmaan ottaa tämä kehys sillain puntaroitavaksi, että no, miten tämä, mitä tarkoittaisi vaikka vertaisten tuki niin kuin nuorten kanssa tehtävässä perhetyössä, ja mitä ylipäätään on sitten ne ikään kuin lapsikeskeisen työskentelyn painopisteet nuorten kanssa tehtävässä työssä. Että sehän on aika erilaista, mutta kuitenkin ihan tärkeää. No joo. Kiitos tosi hyvästä esityksestä. Erityisesti tykkäsin tässä sun viimeisessä, oliko se viimeinen slaidi, missä just lähit sitä systeemistä mallia, sitten tämä monitoimista perhetyötä, ja toivottavasti se vähän laajenisi nyt niihin kaikkien 5 osa-alueeseen. Se auttaisi jotenkin siinä maakuntien kehittämistyössä tosi paljon, koska mä uskon, että niiltä löytyy niitä toisiaan tukevia elementtejä. Mutta se kysymys mulla oli liitty siihen, kun sanoit, että siitä palvelutarpeen arvioinnista jotenkin matalammelle. Puhuit siitä, että kun kunnissa edelleen toteutetaan sitä, että siellä palvelutarpeen arvioina on monesti se sosiaalityöntekijä, sosiaaliohjaaja, työparina tai perhetyöntekijä. Minkälaisia ajatuksia siis siihen liittyy? No, mä en tiedä, osasinko mä sanoa, tai puhuinko väärin, kun sanoit matalammalle, mutta ainakin yhteisemmäksi. Et mä en tiedä, miten tässä virallisessa kategorisoinnissa perhesosiaalityö tällä hetkellä määrittyy. Määrittyykö se peruspalveluksi? Onko teillä siitä fiksumpaa ajatusta? Mutta jotenkin mä ajattelen, että sosiaalihuoltolain mukainen palvelu on kuitenkin jo niin kuin semmoista kohdennettua palvelua ja tietyllä tavalla perheiden näkökulmasta on vähän kuitenkin muuta kuin universaalit palvelut. Ja tavallaan mä ehkä näen niin, että olisi hyvä sillä tavalla niin kuin vielä viedä tätä SHL-mukaista palvelutarpeen arviointia vielä lähemmäksi niitä ihan universaaleja palveluita sinne perhekeskuskontekstiin. Että tavallaan ikään kuin tehdä sitä siellä yhdessä neuvolan ja varhaiskasvatuksen ja koulun ja perheneuvolan ja aikuissosiaalityön ja ketä kaikkia sinne nyt tarvitaankaan. Mutta sitä tavallaan tehdään tällä hetkellä ehkä vähän niin kuin sillai niin kuin kapeahkosti sosiaalihuollon työntekijöiden voimin, ja siitä pitäisi tehdä yhteisempää, ja tämä on sillä tavalla tärkeä asia niin kuin lastensuojelun uudistamisen kannalta, että jos siitä palvelutarpeen arvioinnista päästäisiin tekemään yhteisempää, niin myös asiakkaat voisivat alkaa ohjautumaan jotenkin tasapainoisemmin eri palveluihin, koska nyt sieltä perhesosiaalityön tiimeistä ikään kuin ajautuukin asiakkaita aika paljon sinne lastensuojeluun, että tavallaan mä en tiedä, miten eri kunnissa on, mutta ainakaan kaikissa kunnissa nämä viime vuosien muutokset ei ole hidastaneet lastensuojeluilmoitusten määrän kasvua, vaan ne määrät on edelleen kasvussa, ja se on ihan kestämätöntä lastensuojelulle, että ikään kuin sieltä laajasta palvelujärjestelmästä, joka nyt on herännyt ilmoittamaan matalalla kynnyksellä, niin tulee valtavasti työtä juuri lastensuojelun tehtäväksi. Että tätä pitäisi päästä purkamaan, ja se yhteiseksi matalalle vietävä yhteinen arviointi ja yhteinen päivystys, yhteinen asiakasohjaus voisi auttaa ikään kuin sitten ohjaamaan niitä asiakkaita niin kuin useampaan suuntaan ja tekemään sit vastuunotosta yhteisempää koko palvelujärjestelmässä. Kiitos. Nyt minä kellokallena sanon, että mennään eteenpäin, ja meillä on loppupäivästä sitten vielä aikaa kysymyksille, mitä tässä vielä kerkee herätä edelleen. Eli kiitetään tosiaan Päiviä vielä kovasti paljon, ja seuraavana pyydetään tänne Hannu Hätinen, joka on ollut myöskin mukana tässä mallinnusraporttiprosessissa, ja hän, minä kaivan sinulle.